hyvät katselijat ja kuulijat. Mitä tarkoittaa litterointi? Se tarkoittaa sitä, että jos käännetään kieltä toisesta kielestä toiseen, jossa on erilaiset aakkoset ja sille pitää sitten löytyä mahdollisimman tarkka vastine sille kirjainmerkille. Ja mä olen tässä nyt huomannut, että lehdistö kääntää väärin venäjän kieltä, koska se kääntää sitä kolmannen kielen kautta, jolloin esimerkiksi sana Julia J muuttuu Y-kirjaimeksi ja se on väärä muoto. Ei sinne mitään yytä kuulu laittaa, vaikka englanninkieliset näin laittaakin, mutta Suomessa kieli pitää kääntää suoraan venäjän kielestä, koska Suomessa on hyvää kirjainmerkistöä ja ne voidaan kääntää paljon melkein tarkemmin suomen kielelle kuin englannin kielelle, joka on kirjaimiltaan hyvin köyhä ja sanastoltaan myös hyvin tuonne köyhä kieli. Että suomen kielessä saadaan hyvin tarkkoja ilmaisuja aikaan. Ja tässä nyt mä nyt selitän, että mikä on tyypillistä venäjän kielelle rakenteessa, että siellä on tapana, jos on kaksi vokaalia peräkkäin, siellä ei ole siis samaa vokaalia kahta kertaa, vaan ne on eri vokaaleita, niin niitä ilmaistaan yhdellä kirjaimella. Esimerkiksi minä-sana on ja, joka on väärinpäin oleva R. Siinä on kaksi kirjainta. Ei se ole oikeastaan J-kään, vaan se on I-A. Mutta se lausutaan ja. Ja sitten on siellä muitakin tällaisia kaksoismerkityksiä olevia kirjaimia, jossa on ilmaistu joku vokaali yhdellä kirjaimella. Eli se kirjain käsittää kaksi kirjainta itse asiassa. Ja tämä Y-sana, se kummittelee jatkuvasti tuolla. Kyllä sitä televisiossakin välillä esiintyy. Ja jopa television venäjänkielisissä uutisissakin sillä tavalla, että jos on lainattu englanninkielistä materiaalia sinne, niin eiks kummaa se Y-kirjaa sinne pomppaat silloin taas, joka on väärä muoto. Se ei kuulu olla näin. Se, siis suomalaisille, mutta se voi, on oikein kyllä amerikkalaisille ja englantilaisille, koska siellä ei ole oikein muuta mahdollisuutta kuin ilmaista se Y-kirjaimella se sana, esimerkiksi se Julia. Mutta siinäkin se tulee sitten niin, että se lausutaan ensin se Y-lausuta J-ksi J-kirjaimella ja sitten tulee U, eli siinä ei kirjaimet vähene, vaan siinä on sama määrä kirjaimia kuin ääniasussa, mutta muoto on väärä sillä tavalla, että jos sitä ruvetaan englanninkielestä sitten suomeen laittamaan, niin se menee täysin metsään. Ei kieltä pidä monen
monen kielen kautta kääntää toiselle kielelle, silloin mennään metsään. Että tää nyt on tää tällainen juttu. Olen seurannut aika pitkään tää venäjän kielen rakennetta ja sen historiaa, mistä se alkaakin. Ensimmäinen venäjänkielinen kirjoitus alkaa vuodesta 988. On ensimmäinen venäjänkielinen teksti kirjoitettu, joka on nimeltään Nestorin kroniikka. Ja siitä hetkestä katsotaan, että venäjän kieli on syntynyt, joka pohjautuu alun perin näissä slaavilaisissa maissa olevaan ortodoksiseen kirkkoslaaviin, mikä siitä ne sitten jakautuneet sitten eri suuntiin. Puhutaan itäslaavilaiset kielet ja eteläslaavilaiset kielet, ja ne jakaantuu näin, että eteläslaavialaiset kielet kuuluvat varmaan Jugoslavian alueen kielet, ja mukaan luettuna siihen sitten tämä Bulgaria ja sitten näitä muita sitten itäslaavilaisia kieliä sitten siinä luetaan. Tämä on venäjän kieli, joka on suuri ryhmä, ja sitten Ukraina ja Valko-Venäjä. Ja nyt sitten oikein muistan tätä jaottelua, miten se menee Puolan, Tsekin ja Slovakian suhteen. Nehän on myös slaavilaisia kieliä. Elikkä niitä on kaiken kaikkiaan slaavilaisia kieliä noin pitkälti 20. Otetaan nyt vaikka tuolta vanhan Jugoslavian alueelta Serbia, Kroatia, mitäs kaikkea siellä onkaan, niin siitä tulee. Ja sitten tulee vielä semmoinen pieni vähemmistö, jota on puhuttu länsipuolella ja Saksan välissä Schlesien kieli tai joku sen tapa, semmoinen vähän kadonnut kieli, se on hyvin pieni kielikunta. Mutta tässä nämä pääryhmät olivat, ja sen verran vielä, että tämän Jugoslavian, entisen Jugoslavian alueen kieliä kirjoitetaan kahdellakin eri tavalla, että toiset käyttää latinalaista kirjaimistoa ja toiset käyttää tätä kyrillistä kirjaimistoa. Muun muassa Serbia käyttää kyrillisiä kirjaimia. Ja sitten tämä Slovakia ja Tsekki on myös sama juttu. Käytetään latinalaisia kirjaimia ja Puola käyttää latinalaisia kirjaimia. Ja mitä tulee tämä venäjän kirjaimiston alkuun, niin se pohjautuu kreikan aakkosiin, joka on sitten muotoutunut. Oliko se munkki Kyrillos, oli tämä, mikä loi tämän venäjän kielen aakkoset, kyrilliset aakkoset, jotka siis pohjautuvat kreikan aakkosiin. Eipä muuta.